Moikka moi. Nyt on Halloweenit on juhlittu ja olisi aika sitten toisten mielestä liikaa aikaisin, mutta askartelumaailmassa jouluasiat pitäisi oikeasti aloittaa jo varmaan elokuussa, että jos meinaat esimerkiksi itse tehdä kortit ja jotakin joululahjoja, niin ne pitää kyllä aloittaa ajoissa. Mutta se, mistä mä oon tullut tähän nyt puhumaan, niin on tämä luova joulukalenteri. Ja mä kerron tällä videolla vähän sitä, että minkälaiset perinteet tällä joulukalenterilla on ja selitän, kuinka se tapahtuu. Ja tosiaan sitten vähän kerron, minkälaista mä oon itse ajatellut tänä vuonna lähteä toteuttamaan. Tässä on ollut erilaisia tapoja vuosien saatossa. Luovan joulukalenterin äiti ja kaiken syntytarinan juurille kun mennään, niin sieltä löytyy Jehkosen Taru, joka oli aivan ihana askartelualan moniammattilainen, opetti ja koulutti. Ja me menetettiin Taru sitten vähän yllättäen sillä lailla, että se kalenterin aloitus on ollut, kun tämä on vuodelta 2018, mikä mulla on tässä, ei kun 2019, mikä mulla on auki. Niin 2018 on Taru järjestänyt Mikset Media joulukalenteri, ja se oli semmoinen koko joulukuun kestävä joulukalenteri, missä tuli aina yksi luukku joka päivässä, ja se luukku oli niin, että sun piti lisätä siihen työhön, että siellä tehtiin vaan yhtä työtä koko joulukuu. Taru oli tosi ihanasti miettinyt sen niin, että siellä tuli niin kuin ne aiheet, ja siitä sai tehdä joko kanvastaulun tai jonkun esineen tuunata tai jonkun, että se oli semmoinen niin kuin kolmiulotteinen Mikset Media-projekti. Ja sitten seuraavana vuonna mä olin ihan mykistynyt onnesta, kun Taru pyysi mua mukaan. Minä ja Miettisen Mari oltiin mukana tässä, eli se 2019 vuoden kalenteri on tässä. Ja tämä oli niin, että tätä yhtä Art Journal-sivua, eli taidepäiväkirjasivua, tehtiin koko kuukausi. Ja Taru oli sen upeasti suunnitellut niin, että ne lähti niin kuin kerros kerrokselta kasaantumaan tämä sivusto. Ja sieltä tuli aina joku sana. Mä muistan, että eläin oli joku tuolla, niin mä oon lisännyt näitä pingviinejä. Siinä piti olla joku oma kuva itsestä tai sitten joku semmoinen itselle tärkeä kuva, minkä ympärille sitä lähdettiin. Sitten ja oli joku, tässä on varmaan ollut, että piti lisätä sana ja oli leimailua ja täällä on käytetty sapluunoita ja kaikkea. Tämä oli semmoinen tosi monikerroksinen työ, kun jos nyt ajattelee, että 24 asiaa on lisätty tähän sivulle vähän kerrallaan, eli sieltä pohjakerroksesta eteenpäin. Ja sitten seuraavana vuonna meillä oli ekan kerran tämmöinen, että tuli yksi sana joka päivä 2020, ja Taru oli tässäkin silloin mukana, ja Tarun kanssa näitä sanoja silloin mietittiin. Minä ja Maria Taru ainakin oltiin mukana. Ja tässä mä oon lähtenyt tekemään tätä silloin, kun oli puhetta, että tehdään niin kuin yksi sivu joka päivä, niin mä löysin tämmöisen kaapista tämmöisen vanhan, tämä oli vieraskirjaksi tarkoitettu, ja tässä oli tällaista vähän pikkusen niin kuin normaalipaperia paksumpaa paperia, ja mä koristelin nämä kannet ensin tietenkin, ja sitten mulla on täällä, mä oon kirjoittanut ne sanat, mitä täällä oli, ja tosiaan meidän oli siellä, tämä oli sekä blogissa että muistaakseni myöskin Instagramissa tuli nämä sanat silloin esille, ja siellä oli tosiaan semmoinen ihan siellä Blogspotista varmaan löytyy se Mikset Media joulukalenteri vielä. Todennäköisesti se sivusto on olemassa edelleen, jos sieltä haluaa käydä katsomassa näitä, että siellä näkyy niitä kuvia, kun sinne on linkattu. Niin tässä oli ekan kerran niin, että tuli yksi sana, mistä sai sitten inspiroitua, ja mäkin olen tehnyt tosi monella eri tyylillä ja kokeillut kaikenlaisia korttiaskartelujuttuja, ja sitten mä oon tehnyt jotain maalauksia, Mikset Media juttua tänne, niin erilaisia kokeiluja sitten, että mikä on ollut milloinkin se sana, ja ne oli tosiaan mulla tuolla ylhäällä. Tää oli ihan kiva tehdä tätä kirjaa ekan kerran tällä, että tuli se yksi sana kerralla, niin tää oli semmonen, mistä me tykättiin ja tuntuu, että ihmisetkin tykkäs. Että tää sopii niin kuin ehkä enemmän kaikille, tässä pystyy sitä omaa tyyliänsä jokainen niin kuin toteuttamaan eri lailla. Että jos tykkää maalata, niin voi maalata joka luukun, tai jos on korttiaskartelija, niin voi tehdä sen tyyppistä
Ja sen ei ole pakko olla tämmöinen taidepäiväkirja, että silloin varmaan ekan kerran joku teki täkeihin sitä, olisiko Taru tehnyt itse. Ja se oli eka kerta tosiaan, kun sieltä tuli tosiaan yksi sana joka päivä. Ja tästä tuli mun mielestä tosi kiva. Mä oon monesti itsekin katsonut tätä uudestaan ja miettinyt näitä tekniikkoja, mitä mä tähän kokeilin. Että mulla oli leimasimia semmosia, mitä mä halusinkin kokeilla, niin tää oli sellainen niin kuin testausjuttu. Ja sitten tosiaan seuraavana vuonna Tarua ei valitettavasti enää ollut ja me jäätiin häntä kaipaamaan ja sitten me mietittiin Marin kanssa, että on ollut sellainen perinne, että Tarua kunnioittaen ja ylipäänsä askartelu tämmöisten ryhmien ja askarteluyhteisöjen takia, niin ilman muuta jatketaan tätä juttua. Ja mä tein tällä kertaa sitten tämän kirjan ihan itse. Eli mulla oli mumman vanhoja pitsejä tänne, niin ompelin niitä kankaan palalle ja mä tein itse pahvista nämä kannet ja päällystin sen. Tää on aika tällainen kova, kun tässä on kaikenlaisia mömmöjä ja massoja. Sitten vielä se taitaa vähän kiiluskella tossa niin tässä lähdettiin kanssa sillä samalla, että yksi sana per päivä. Ja mulla on ollut täällä ainakin, jos ei se ole pudonnut matkan varrella, niin se on täytynyt nyt hukkaantua. Mulla oli semmoinen pieni täki täällä välissä, missä oli ne sanat kaikki. Niin mä oon pitänyt sitä. Täytyy katsoa, onko se tuolla kirjahyllyssä, missä mä näitä säilön. Niin täältä näitä erilaisia. Ja mä sidoin tämän kirjan niin, että mä laitoin tänne hyvin erityyppisiä papereita. Täällä oli tämmöistä kovempaa akvarellipaperia, sitten oli tämmöistä craftin väristä ja ihan tavallista piirustuspaperia. Ja sitten siellä oli mustia papereita välillä ja tämmöistä kanvas niin kuin kangaspaperia. Ja ne oli ihan kivoja, koska sieltä tuli aina vähän itsellekin sitä haastetta, kun se sivu oli niin kuin erilainen. Eri värinen ja sitä piti aina pohtia, että no okei, että nyt tässä on tämän värinen alusta, että miten mä lähden tätä toteuttamaan. Ja mä oon ihan sitonut tämän sellaisella perussidonnalla tosi helpolla, missä tehdään vaan muutama pisto tuonne ja sitten sidoin sen kiinni tuonne tämän kirjan tänne selkämykseen. Ja oon tehnyt tähänkin niin, että mulla on maalaamalla ja leimaamalla ja sitten täällä on tämmöistä vähän mixed mediaa liimattu. Tässäkin on jotakin styroksipalloja ja kaikenmoisia mössöjä ja mömmöjä näissä ja vähän kollaasijuttuja. Että tässäkin hyvin erityyppisissä tekniikoissa pyörähtelin, että mulla ei ole pysynyt toi tyyli ikinä niin kuin yksittäisenä ja samana, että mulla on niin paljon kaikkea innostuksen kohteita, että mä oon sitten halunnut kaikenlaista vähän kokeilla tähän. Tää oli muistaakseni se viimeinen sivu sille. Mä oon tehnyt tän muistaakseni noilla akryylimaaleilla, helmiäisakryylimaaleilla. Ja tää oli tosiaan se loppu siihen. Siellä jäi vähän tyhjiä sivuja, mutta se ei mua haitannut. Ja tässä oli tää tosiaan tämmönen narukiinnitys. Ja sitten viime vuodelta mä tein tämmöisen vähän isomman, eli A4-kokoisen, kun noi oli ollut tommosia vähän, no ei nyt pieniä, mutta toi edellisvuosi oli vähän pienempi, niin sitten tein tämmöisen ison, että miltä se tuntuisi tehdä niin kuin A4-kokoisena. Tääkin on, mä sidoin tällaiseen, tästä näkee tämän sidonnan, eli täällä on vaan niin kuin ne 3 reikää ja ne paperit oli täällä kiinni. Että mä ostin A3-kokoisia akvarellipapereita tai jotakin tämmöistä mixed media kartonkia, mistä mä oon tämän sitonut tällaiseen jostakin paketista tulleeseen pahvikansiin. Ja tässä lähdin sitten kans ihan näillä, tuolla on noin tommoset, että tietää missä kohtaa on mennyt, niin mulla on täällä kaikenlaisia tekniikoita ja välillä on koko aukeama ja välillä on sitten että osittain on ollut ne luukut niin, että tää on ollut se toinen luukku ja tää on ollut se seuraava luukku. Tietenkin se mulle on helppoa sillä lailla, kun me tiedetään ne sanat etukäteen, niin mä voin tehdä niin. Mutta tietysti semmoiselle, kun ne tulee päivittäin, niin ei niitä välttämättä pysty yhdistämään. Mutta että tässä on myös kokeilu erilaisia. Ja täällä on mulla nämä sanat. Että mulla tämä täki täällä välissä koko ajan, että mä itsekin muistan nämä
nämä sanat ja ne on sillä lailla kiva näin jälkikäteen sitten, kun mä en ole kirjoittanut niitä, että mä tiedän, että osa kirjoittaa niin, että tänne alle sen sanan, mutta että mä oon tykännyt sitten tehdä näin, että se on siellä takana pystyy katsomaan, että mitä sieltä. Ja mä oon piirtänyt, mä oon vahaväreillä tehnyt, on tämmöistä Mixed Media juttua täällä. Ja sitten oli on akryylimaaleja ja tosiaan piirustuksia. Oli vähän niin kuin kaikenlaista kokeilua taas tässä. Eli täällä on hyvin, tunnistan oman kädenjälkeni näistä niin näissä on ollut. Ja tässä meillä oli sitten jo viime vuonna tosi paljon isompi porukka mukana samoin kuin tuossa edellisessäkin, niin meillä oli iso porukka, ollaan saatu ihanasti mukaan semmoisia hyvin erityylisiä tekijöitä, että meillä on kaikilla se omanlaisensa tyyli vähän, niin sieltä saa tosi paljon sitä niin kuin inspiraatiota, kun katsoo niitä aina, kun me julkaistaan se sana siellä ryhmässä, taikka ne laitetaan ajastetuksi niin, että se tietty sana tulee tiettyyn aikaan vuorokaudesta, eli ne yleensä laitetaan niin, että kun kello kääntyy seuraavan vuorokauden puolelle 0000, niin se ajastettu julkaisu, eli se luukkusana tulee sinne Facebook-ryhmään Luova joulukalenteri 2023, niin se ilmestyy sinne sivulle ja siihen sitten laitetaan ohjeet, että laitetaanko ne sitten kommenttikenttiin vai laitetaanko ne albumeihin ne kuvat, niin sieltä tulee aina se vihjesana ja sieltä pystyy sitten me, jotka ollaan tätä ollut tekemässä mukana, eli ylläpidon naiset, meitä on nytkin ihana porukka täällä mukana, niin ollaan sitten, yritetään laittaa omamme sinne mahdollisimman nopeasti näkyviin niin, että meidän töistäkin saa inspiraatiota. Ja tänä vuonna tulee lisää inspiraatiota siitä, että Heidi Autio, joka omistaa myös Heidin korttipajan, niin on rakentanut tämmöisen suomalaisen verkkokurssisivuston, jonka nimi on Kädentaitokurssit. Ja se toimii tuolla netissä ja sitä pystyy mobiililla käyttämään ja sinne voi ilmaiseksi kirjautua. Siis rekisteröinti ei maksa mitään ja rekisteröityneille ei tule mitään spämmipostia eikä tarvitse antaa luottokortin numeroa eikä mitään muutakaan. Ne ei ole maksullisia, eli siellä on semmoinen osio, missä lukee, että olohuone, niin se olohuone on täynnä ilmasta materiaalia. Sinne voi vaan mennä ja katsoo, ja sinne tulee nyt sitten joulukalenteristakin näitä videoita. Eli meistä tiimiläisistä joku on kuvannut jonkun päivän sanan, kun itse sitä tekee, niin sitten sinne, niin että näkee niitä, että miten toi on tehty, niin meistä joku aina sitten vuorollaan kuvailee niitä sanoja sinne, ja sinne pääsee tosiaan ilmaiseksi katsomaan kaikkia niitä videoita, mitkä on siellä olohuone-osiolla. Et siellä palvelussa on maksullisiakin videoita, mutta ne on siellä itse opiskeltavat kurssit -osiossa, ja siinä kyllä lukee ihan selkeästi, että mikä on maksullinen, että siellä ei voi niinku vahingossa ostaa mitään, ja jos sinne haluaa löytää sieltä maksullisista kursseista jotakin kivaa, niin sen pystyy siellä on semmoisia, missä tulee niinku joku paketti mukana, sitten on semmoisia, missä on vaan se videotutoriaali, niin ne on semmoisia, mitkä saa katsoa itse silloin, kun kerkee. Ja samoin toki ne ilmaiset videot siellä olohuoneessakin, että vaikka keskellä yötä heräät, etkä saa unta ja haluat katsoa, että no kuinka toi asia on tehty, niin sinne olohuoneeseen ja Luovan joulukalenterin sivulle ja sitten sieltä löytyy ne videot ja ne on kanssa ajastettu niin, että ne julkistuu aina saman tien, kun se sana on julkistunut. Eli jos siellä niin kuin puolen yön jälkeen on vielä hereillä, niin sinne voi mennä katsomaan. Ja ne on yleensä semmoisia, jos nyt ajattelen tämmöisiä sivustoja, niin joku 15-20 minuuttia, korkeintaan puoli tuntia menee yhden tämmöisen arttisivun tekemiseen, riippuu vähän, joskus voi olla 5 minuuttia. Niin niitä voi käydä katsomassa, että jos jää mietityttämään, että hei, mitenköhän tuo ihminen on ton tehnyt, niin siitä voi olla se video, ja me kyllä ilmoitetaan, että kenenkä vuoro tänään oli kuvata tämä. Ja tosiaan tämä oli mun viimevuotinen, ja mä silloin halusin kokeilla jotain isoa, eli A4, ja mä ihan aavistuksen verran koin tämän niin kuin ahdistavaksi tämän koon, että tämä oli niin iso jotenkin, että välillä tuntuu, että no millä mä että toki näissä on paljon nyt sit näitä, mihinkä mä oon jättänyt tätä tämmöistä valkosta, että tämä oli tietysti hyvänä harjoituksena siihen, että mikä on niin kuin sopiva määrä valkosta jättää työhön.
Mutta vähän ehkä koin niin kuin liika ahdistavaksi. Ja tosiaan tähän asti mä oon tehnyt, niin kuin, että mä oon tehnyt itse ne kirjat tai oon käyttänyt valmista kirjaa, niin nyt ekaa kertaa ajattelin käyttää kierrätyskirjaa. Eli mulla on siellä kädentaitokurssit sivustollakin, on siellä olohuoneessa on ilmainen video, että miten tehdään vanhasta kirjasta taidepäiväkirja. Eli miten sä voit jonkun kirjaston poistokirjan tuunata niin, että sä pystyt käyttämään sitä sitten niin kuin taidepäiväkirjana. Sille pitää jo erinäisiä toimenpiteitä tehdä, että se kestää se kirja ja että ne mahtuu ne sun työt sinne ilman, että se kirjan sidonta hajoaa tai se selkämys hajoaa, niin se, että ja miten tätä vahvistetaan, voi vahvistaa. Ja mä löysin tämmöisen aika kivan, mä sain jostain tämmöisiä tosi vanhoja kirjoja, eli tämä oli ihan muistaakseni jostain 30-luvulta tämä kirja, että tämä oli tosi vanha, mutta ei mikään arvokas, että ei tarvii miettiä. Sitten mä löysin, Etsy on semmoinen palvelu, missä myydään paljon näitä digitaalisia printtejä, niin ostin tällaisen setin, missä oli tällaisia ihania talvisia maisemakuvia. Tämä oli ihan joku Winter Junk Journal niin kuin juttu, ja mä oon näitä tulostanut tuolla väriprinterillä, ja sitten tämä oli mun mielestä niin ihana jotenkin tällainen jouluinen kirkkomaisema, niin sillä koristelin tämän etusivun ja toisella puolella takasivu, ja sitten mulla on täällä kullanväristä crackle-pastea, ja sitten mulla on siellä vielä semmosia helmiäis tähtiä ton sapluunan läpi. No nyt ne näkyy tuossa vähän kiiluu. Ja sitten nämä etuaukeaman sivut, koska nämä on sellaisia, mitä ei pysty käyttämään, niin on sitten koristellut sillä muulla osiolla niistä tulosteista. Ja sitten mä oon käynyt tämän kirjan läpi niin, että mä poistin täältä sivuja siitä keskiaukeamasta, joka on aina se sidonta näkyvissä, niin sieltä poistelin niin, että tässä kirjassa on nyt vähemmän sivuja. Ja sitten mä oon liimannut aina 2 sivua yhteen ihan puikkoliimalla. Ja koska tämä oli tosi ruskea tämä kirja, kun tämä oli vanha, niin tämä sivu oli tämmöistä ruskeata. Ja jollekin se on varmaan ihan jees, mutta minä halusin vähän sitä peittoon. Niin mä oon sitten käynyt kaikki sivut läpi pikkuhiljaa semmoisena, että yksi illassa niin on ihan tavallista valkoista kessoa siihen siveltimellä laittanut, niin sitten mä sain tätä pikkusen, että kyllähän se teksti sieltä läpi näkyy vielä, mutta se, että toi kesso tekee vähän paremmin tähän sivuunkin sitä, että se ei ihan kaikkea ime suoraan heti sisäänsä, että tommonen vanha paperi, mikä on tämmöistä ruskeeta, mitä täältä vähän näkyy, niin sehän on sellainen, että se imasee esimerkiksi vesiväri sinne suoraan sinne paperin sisälle ja se menee läpi heti. Niin tässä on nyt se, että kun tässä on aina 2 sivua yhdessä ja sitten siinä on vielä kesso päällä, niin se ei niin kuin mikään väri ei mene läpi tästä tänne toiselle puolelle. Kun mulla kävi muutaman kerran noiden vanhojen joulukalenterien kanssa niin, että sitten kun oli tehnyt tähän jonkun tosi hienon sivun ja sitten tuli seuraava päivä ja teki tähän, niin sen sivun värit menikin läpi tuonne toiselle puolelle ja nyt se on pilalla. Niin tällä pystyy estämään sen, että ne edelliset sivut ei mene pilalle. Ja tosiaan sitten tämä oli vähän semmoinen, että kun mä olin ottanut sieltä pois sivuja, niin se alkoi olla tosi niin kuin haperoma, että tämä leveä käsiin tämä kirja kokonaan. Niin tämä on ihan tämmöistä paperista pakkausteippiä, eli samantyyppistä kuin millä, niin kuin, jos sä lähetät postissa paketin, niin mä löysin tämän ihan Tokmannilta. Ja tämä on niin kuin, vähän niin kuin maalarin teippiä, mutta ehkä vähän pikkusen niin kuin tästä pinnasta rouheempaa kuin maalarin teippiä. Tämmöistä teippiä on saatavana ihan oikeasti paperisenakin, niin että se on niin kuin paperia se pinta. Niin sillä oli hyvä täältä tukea näitä sivuja, eli mä oon aina niihin, mitkä sitten näytti vähän siltä, että ne lähtee irti, niin oon laittanut siihen. Ja mä lähden tekemään tähän nyt omaa kirjaani, ja sitten sieltä löytyy niitä vanhojakin juttuja sieltä luovasta joulukalenterista. Ja esimerkiksi Mari teki muistaakseni viime vuonna täkeihin. En ole ihan varma. Ja joku on tehnyt joskus ATC-kortteja, eli tehnyt 1 ATC-kortin joka päivä. Sekin olisi aivan ihana, jos sä harrastat ATC-kortteilua, niin sitten sulla olisi joulukuun lopussa 24 uutta korttia vaihdettavaksi, jos niitä malttaa vaihtaa sitten, kun niitä on tehnyt. Mutta että se on niinku tavallaan ihan vapaa, ja sitten mä oon nähnyt noita Pinterestissä, jos tykkää esimerkiksi kirjailla, niin mä oon nähnyt semmosia, että se
kirjailukehys se pyöree, niin sitten siihen kirjaillaan joka päivä joku pieni juttu. Semmoinen ihan pieni kokonen, niin sä voit siitä sanasta inspiroitua, niin sitten sulla on niinku, se kehys on täynnä sit joulun jälkeen jotain, että sä voit jollakin lailla inspiroitua siitä sanasta. Että jos se sana on vaikka punainen, niin sähän voit vaikka pienen sydämen punaisen sinne tehdä. Jotkut sanat on vähän haastavia ja me tänä vuonna varsinkin, kun me kokeiltiin vähän että mitä tuolla tekoälyllä on sanottavaa niihin sanoihin, niin siellä on aika mielenkiintoisiakin sanoja välillä, mutta tämä on luova joulukalenteri, eli se on hyvin vapaat kädet, että sen aasinsillan ei tarvi olla kuin hyvin hatara siihen aiheeseen, miten sä sitten inspiroidut siitä sanasta, että kukaan ei sitä tuu sanomaan, että ei näin saa tehdä, että kaikki on sallittua. Ja tosiaan itse voit miettiä, mikä se sun projekti on, kuinka sä lähdet tässä tekemään tätä. Ja sitten nyt mä laitin ton liikaa ton tuonne päin. Mun täytyy saada se pienemmäksi. No anyways, elikkä luova joulukalenteri tulee taas. Ja sitten, no nyt mä saisin sen tuolta pienemmäksi. Kiitos vaan. Niin. Tänä vuonna on taas meillä mukana sponsoreita. Eli tosi monet ihanat askartelu- ja taidekauppiaat on lähtenyt meitä sponssaamaan. Ja sitten kun joulu on ohi, niin me annetaan aikaa varmastikin sinne niin kuin uuden vuoden, että ei tarvitse saada heti jouluaattona koko kalenteria valmiiksi. Että uuden vuoden jälkeen vasta arvotaan sitten niin, että jokainen postattu kuva, minkä sä postaat, siis yhden joka päivä, että ei voi niin kuin samasta sivusta postata montaa kuvaa ja saada jokaisesta arvan, vaan saat yhden arvan aina siitä, että sä oot johonkin tiettyyn päivään osallistunut. Niin me lasketaan ne sitten kaikki joulun jälkeen, annetaan sinne kyllä ne päivämäärät sitten, että mihin mennessä niitä pitää olla niitä kuvia siellä. Ja saat toki postata sen jälkeenkin, mutta jos haluaa arvontaan osallistua, niin se on se tietty päivä, mihin mennessä ne kuvat pitää olla siellä, kun me ne lasketaan, niin sitten arvotaan sponsoreiden ihania palkintoja. Ja ilmoitellaan ne myöhemmin sitten, mitä ne palkinnot on ja kuka niitä jakaa, mutta että tämä joulukalenteri on perinteisesti ollut semmoinen, että noi meidän ihanat kauppiaat on halunnut lähteä mukaan, niin me sitten esitellään jokainen sponsori erikseen siellä sivustolla. Mutta että tämmöistä taustaa tähän. Kiitos Tarulle ja terveisiä sulle ihanalle sinne johonkin. Taru on ollut ihan valtava inspiraatio ja vaikuttaja koko tähän askartelugenreen. Ja mun mielestä on ihana jotenkin, mä aina ajattelen, että Taru tuolla hymyilee, että siellä ne naiset jatkaa hänen jalanjäljissään. Ei tietenkään meistä ole kenekstäkään korvaamaan häntä, mutta se, että hänen viitoittamallaan tiellä jatketaan tätä ja yritetään tämmöistä yhteisöllisyyttä ja ihanaa inspiraatiota jakaa kaikille siihen joulun odotukseen. Tosiaan älä stressaannut tästä. Jos sä et jonain päivänä kerkeet tehdä, niin sit sä voit joku toinen päivä, kun sulla on vaikka viikonloppuna vapaata, niin tehdä 2-3 luukua valmiiksi kerralla. Tää ei ole mikään semmoinen pakko. Tai jos aloitat, mutta et saa valmiiksi, niin ei mitään hätää, niin meille kaikille käy joskus. Ei ole mitään semmoista, tää ei ole mikään pakko, eikä tarvitse ottaa tästä mitään stressiä. Tää on semmoista, että sä voisit ajatella, että joulun odotukseen liittyen semmoista laitat kynttilän, kun sulla on se joku päivä pieni vapaa-aika, niin laitat kynttilän siihen pöydän reunalle palamaan ja istut ja huokaset ja mietit, että mitä se sana sussa herättelee ja minkälaista juttua sä haluaisit siitä tehdä, niin se on niin kuin se tarkoitus. Meillä on kaikilla aina kauheasti kaikenmoista hössötystä ja kiirettä ennen joulua, niin tämä olisi ihanaa, että tästä tulisi semmoinen pieni luova hengähdyshetki, että ei mitään semmoista paniikkia eikä kiirettä siihen. Mutta oikein lämpimästi tervetuloa ja kohta aloitellaan. Moikka moi!